semiharvinaista peliä tässä, pahoittelen, nokka on tukossa. Hetki. Joo, tuohon hintaan sain 10 pintaan. Avaan taas. Pitäis noin kaikki Spider-Manit saa. No, perkele. Tää on meikäläisen toinen Spider-Man peli. Oho, Xbox 360. No niin. Sehän on muuten hienossa kunnossa, vai onko? On. Yes. Harmiksen manuaali puuttuu, mutta mullahan oli tarkoitus vaan, että kunhan on peli ja kotelu. Hyi, siellä karvoja täytyy. Ihpeä karvoja. Muutoin on levy siisti. Ties vaikka löytyy manuaalikin jostain. Mitä tää oli? 10.50. Mä en nyt muista, kun tosta on muutama viikkoaika. Viikkoaika. Viikkoaika ei muutama. Ihme kauan kesti. Mut sellainen. On täällä silti jotain arvoa, vaikka tää on keissi. Peli. Jes, katsotaan toi seuraava peli, mikä vilahtikin tossa mun yhdessä videossa. Juu, tässähän tää onkin ja siinä näkyy kirppiksen hinta 4 €. Tän arvo olikin yllättävä tosiaan. God of War Collection Volume 2. Essentia painos. Tässä on kaikki mukaan. Manuaalit ja näin. Laitanpa hinnan tuohon loppuun. Jos tän näette, niin suosittelen ostamaan. Ei oo tullut nyt niin paljon pelejä ostettua, kun yritän niitä pelaillakin. Laitetaan nää nyt toistaiseksi tän jaksoihin. Tämä on 3. jakso tästä harvinaisen pelin metsästysvideosta. Jatkuu varmaan ensi vuoden puolella. Mulla on ihan täyspäiväinen duuni tehdä tota typerää joulukalenteria. Nytkin myöhästy vähän toi 8-8-jakso. Yes.